Metsä sitkeä 100 metriä matkaa maaliin, 12 hotsot lukaan. Ai nyt kaatuu kärkihevonen, siellä on kolari, paha kolari, 12 hotsot lukaan kärjessä, mutta nyt on miehiä maassa ja hevosia milloin missäkin, ja ykköseksi 12 hotsot lukaan. Varovaisuutta radalla. 4 Creation Primera on kuitenkin kärjessä, sitkeä 100 metriä matkaa maaliin, 12 hotsot lukaan. Ai nyt kaatuu kärkihevonen, siellä on kolari, paha kolari, 12 hotsot lukaan kärjessä, mutta nyt on miehiä maassa ja hevosia milloin missäkin, ja ykköseksi 12 hotsot lukaan. Varovaisuutta radalla.